Pääaiheitamme tässä lähetyksessä. 6-luokkalainen menehtyi ja 2 loukkaantui erittäin vakavasti kouluampumisessa Vantaalla. Poliisiylijohtajan mukaan etenkin lasten tekemä väkivalta on lisääntynyt. Ministerit vakuuttavat, että tapahtuman taustat selvitetään perusteellisesti. Teräsyhtiö SSAB:n miljardi-investointi menee Suomen sijasta Ruotsiin. Aamun lumimyräkkä väistyy etelästä itään ja huominen on laajalti poutainen. Nyt 10 uutiset. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. 12-vuotias lapsi kuoli ja 2 samanikäistä loukkaantui erittäin vakavasti ampumisessa Vantaalla Viertolan koulussa. Epäilty ampuja on hänkin 12-vuotias ja poliisi otti hänet kiinni pian teon jälkeen. Poliisin mukaan teko oli suunnitelmallinen, mutta motiivista ei ole mitään tietoa. Poliisi sai hälytyksen Vantaalle Viertolan koululle Jokirannan toimipisteeseen aamulla vähän 9 jälkeen. Koululla oli ammuttu. Ampumavälikohtauksessa menehtyi 12-vuotias lapsi ja 2 lasta loukkaantui erittäin vakavasti. Epäilty ampuja, 12-vuotias poika, oli paennut, mutta hänet saatiin pian kiinni. Kiinniotto tehtiin Helsingin puolella tuolla Siltamäen kaupungin osassa ja siitä kun tämä ilmoitus meille tuli, niin henkilö saatiin kiinni alle tunnissa. Hätääntyneet oppilaat lähettivät kännyköistään viestejä vanhemmilleen, jotka pelkäsivät lastensa puolesta. Äkkiä tietysti piti saada selville, että miten se oma lapsi. Ja onneksi hän oli sitten turvassa luokkahuoneessa. Opettaja oli sitten sulkenut tilat ja hoitanut sen turvauksen siellä, mutta totta kai se huoli oli suuri, että mitä täällä tapahtuu. Kysymyksiä on herättänyt muun muassa se, mistä 6-luokkalainen on saanut aseen. Tässä vaiheessa tutkintaa voi todeta sen verran, että ase on siis käsiase ja sen on luvallinen ase ja luvan haltija on lähisukulainen. Tapausta tutkitaan murhana ja 2 murhan yrityksenä. Alle 15-vuotias ei kuitenkaan ole rikosoikeudellisessa vastuussa, eli hän ei joudu oikeuteen eikä häntä rangaista. Korvausvastuuseen hän voi kuitenkin joutua. Hänet voidaan kyllä tuomita sitten maksamaan vahingonkorvausta uhreille tai kuolleen uhriomaisille. Lastensuojeluviranomaiset ryhtyvät toimenpiteisiin hänen suhteensa. Toki näissä on tällaisesta kysymys, niin säännönmukaisena toimenpiteenä varmasti lastensuojelulliset toimenpiteet, eli sijoittaminen kodin ulkopuolelle. Asiantuntija neuvoo vanhempia keskustelemaan lastensa kanssa tapahtuneesta. Tämä voi paljon herättää lapsissa kysymyksiä ja ihmetystä, niin niihin lasten kysymyksiin on nyt tärkeää vastata. Vanhemmat saa myös itse näyttää omia reaktioitaan. Se osoittaa myös lapsille sitä, että on lupa reagoida ja on lupa olla paha mieli ja suruissaan ja ihmeissään tästä asiasta. Järkyttävän teon motiiveja ei toistaiseksi tiedetä. Poliisi tiedottaa tutkinnan etenemisestä huomenna iltapäivällä. Etenkin lasten tekemä väkivalta on lisääntynyt, kertoo 7 uutisissa vierailut poliisiylijohtaja Seppo Kolehmainen. Keskusrikospoliisin selvityksen mukaan kouluväkivaltauhkauksia tehdään Suomessa keskimäärin 3 viikossa. Kouluampumisen lisäksi Vantaalla jätettiin tänään myös useita muita uhkauksia kouluväkivallasta. Tietojen mukaan niin Vantaan alueella esimerkiksi on ollut useampi tilanne sillä tavalla, että uhkaus on tullut poliisille, mutta onneksi muissa ei ollut vastaavaa, että ne on voineet olla tämmöisiä pilanpäiten esitettyjä hyvänä vitsinä, mutta korostan sitä, että kouluväkivallalla uhkailu ei koskaan ole mikään vitsiaihe. No olisi tärkeää, että kaikki seuraisivat läheisiään siten, että jos siinä käyttäytymisessä tapahtuu äkillinen muutos tai siinä käyttäytymisessä on jotain poikkeavaa, niin ilmoitettaisiin sitten viranomaisille näistä, että koskaan ei ole niin pientä vihjettä, että ettei sitä kannata ilmoittaa, koska meillä on kokemusta siitä, että hyvinkin pienestä vihjeen murusesta lähtee sitten selvitystyö ja pääsemme parhaimmillaan ennaltaehkäisemään esimerkiksi vakavan teon. Ja tervetuloa poliisipäällikkö Ilkka Koskimäki Itä-Uudenmaan poliisilaitokselta. Kiitos. Päivä on kääntynyt illaksi ja poliisi on tutkinut traagista tapahtumaa koko päivän. Tutkinnan osalta mikä on ollut poliisin näkökulmasta päivän tärkein anti? No ehkä yksittäinen tärkein asia on se, että kun epäilty tekijä otettiin kiinni, hänen hallustaan löytyi ampuma-ase, joka hyvin suurella todennäköisyydellä sitoo hänet tähän tekopaikkaan ja tekoon.
Onko mitään viitteitä siitä, että tekijä olisi suunnitellut tätä vai oliko tämä spontaani päähänpisto? No, tutkinnassa on tullut ilmi seikkoja, jotka viittaa siihen, että on suunniteltu. Millaisia seikkoja? Sellaisia seikkoja, joita tässä vaiheessa en vielä voi kertoa, mutta näyttää siltä, että jonkinlaista suunnitelmallisuutta on tapaukselle ollut. Mihin kysymyksiin poliisi tämän jälkeen ensisijaisesti haluaa löytää vastauksen nyt kun tutkinta jatkuu? No, tekninen rikostutkinta jatkuu moneltakin osin, eli paikkatutkinta, mobiililaitteiden tutkinta, videotallenteiden tutkinta ja sen jälkeen alkaa sitten laajamittaiset ihmisten puhutukset ja kuulustelut. Eli pyrimme saamaan kokonaiskuvan kaikista tapahtumista ja keskitymme sitten myös niihin taustoihin, että mikä siellä voisi olla se motiivi ja minkälaiset taustat tällä nuorella tekijällä on. Usein juuri tiedon kulku on ollut heikoin lenkki, kun tällaisia tragedioita on tutkittu jälkeenpäin. Millä tavalla sitä pitäisi teidän mielestänne edelleen kehittää? No, lainsäädännössä on vielä kehittämistarpeita, mutta olemme yhteistyössä meidän muiden viranomaisten kanssa pyrkineet sitten myös kouluttamaan ja valistamaan näitä meidän yhteistyökumppaneita siitä, että täytettäisiin ainakin se nykyinen lain kirjain. Eli ei turhaan ujosteltaisiin, vaan annetaan se tieto silloin, kun lain mukaan se voidaan antaa. Poliisiylijohtaja Seppo Kolehmainen sanoi MTV:n 7 uutisissa tänään, että väkivalta valuu yhä nuorempiin ikäluokkiin ja jokaisen kansalaisen on oltava tämän asian suhteen hereillä. Miten te neuvoisitte toimimaan, mikäli havaitsee nuoressa, joko tutussa nuoressa tai vierassakin jotain poikkeavaa? No, kyllä meillä poliisillakin on monenlaista kanavaa, on nettisivuilla löydettävissä erilaista vihjekanavaa, mutta myös sitten suoria yhteyksiä. Ja tietysti aina on tärkeää, että myös voidaan ilmoittaa kouluille, voidaan ilmoittaa terveysviranomaisille ja sosiaalitoimelle, jolloin he sitten välittävät sitä tietoa myös vastaavasti poliisille. Mieluummin jopa ehkä turhaan kuin en ollenkaan. Mieluummin näin. Kiitoksia oikein paljon tästä haastattelusta. Kiitos. Ja myös Suomen poliittinen johto on esittänyt surunvalittelunsa tämän tapahtuman vuoksi. Niin, pääministeri Petteri Orpo ja muut ministerit pitävät tärkeänä, että pelkoa ja kysymyksiä herättävästä tapauksesta puhutaan kodeissa. Koko Suomen toivotaan osallistuvan huomenna suruliputukseen. Epäusko ja suuri suru olivat tänään läsnä myös ministerien puheissa. Hallitus esitti iltapäivällä osanottonsa Vantaan kouluampumisen uhreille ja heidän omaisilleen. Siitä, mistä piti tulla tavallinen koulupäivä, tuli jotain aivan muuta. Ja kyseessä on suuri tragedia. Yksi 12-vuotias lapsi ei tule koskaan enää tulemaan kotiin koulusta. Ja haluankin sanoa suomalaisille lapsille ja nuorille koululaisille ihan joka puolella Suomea, että suomalaiset viranomaiset ja koulujen henkilökunta, he tekevät joka päivä kaikkensa, ettei mitään tällaista pääsisi tapahtumaan. Myös tasavallan presidentti Alexander Stubb kertoi viestipalvelu X:ssä olevansa tapahtuneesta järkyttynyt. Stubb esitti syvimmät osanottonsa menehtyneen koululaisen omaisille ja toivotti loukkaantuneille voimia toipumiseen. Sisäministeri Mari Rantanen on määrännyt huomiselle valtion virastoihin suruliputuksen, johon toivoo koko Suomen osallistuvan. On selvää, että me pyrimme Suomessa siihen, että meillä olisi täällä turvalliset kodit, kadut ja koulut. Ja mikäli sitten myöhemmin havaitaan sellaisia parannettavia asioita, joita nyt tulisi tehdä, niin luonnollisesti nämä tehdään. Mennään vielä Viertolan koululle. Siellä on toimittajamme Päivi Hannula. Päivi, mitä siellä tapahtuu näin illan pimettyä? Täällä sade vain yltyy, mutta tästä huolimatta ihmiset ovat lähteneet tänne koulun edustalle liikkeelle ja tuo muutaman kynttilän joukko on paisunut kynttilän mereksi. Täällä on käsin kosketeltavissa syvä suru, mutta myös valtava tyrmistys siitä, että miten 12-vuotiaiden lasten keskuudessa on saattanut tapahtua tällaista.
Eli täällä on päivän aikana käynyt paljon myös lapsiperheitä, jotka ovat halunneet viettää hetken tuossa kynttilöiden äärellä hiljentyen. Päivi, tiedetäänkö tapahtumien syistä jotain? Oliko siellä taustalla jotain riitaa tai kiusaamista? Poliisi on ollut tästä hyvin vaitonainen tästä motiivista, kuten tuossa äsken kuultiin, niin viitteitä suunnitelmallisuudesta on, mutta tarkempia tietoja tästä ei tiedetä. Se MTV:n tietojen mukaan tiedetään, että tämä poika oli aloittanut tässä koulussa vain joitakin kuukausia aikaisemmin, mutta nyt tästä eteenpäin huomenna poliisi jatkaa näiden silminnäkijöiden, näiden koulussa tätä veritekoa todistaneiden lasten ja opettajien kuulemisia, paitsi siitä, mitä tapahtui, myös siitä, että miksi näin tapahtui. Päivi, olet tavannut siellä päivän aikana paljon järkyttyneitä vanhempia. Miten tieto ampumisesta kulki koululaisten perheille? No ei kovin hyvin, ei kovin nopeasti. Tässä kun saavuimme tänne Viertolan koululle melko pian sen jälkeen, kun nämä tiedot olivat päätyneet, ensitiedot olivat tulleet, niin tapasin täällä naisen, joka kertoi saaneensa tyttäreltään tuolta koulusta videon verisestä luokasta ja sitten viestin, jossa hän osasi myös nimetä tämän ampujan ja mitä on tapahtunut. Ja sen jälkeen ei tuntikausiin mitään. Eli Vilma kaatui ja oikeastaan ainut viestintäkanava, mikä pelasi, oli vanhempien WhatsApp-ryhmä. Ja sitten lopulta puolen päivän jälkeen nämä lapset päästettiin koululta vanhempiensa luo ja tämä tunnemyrsky siinä oli melko suuri. Sen arvoa kiitokset, Päivi, sinne. Ja nettisivuillemme on koottu paljon tietoa tämän päivän tapahtumista. MTV-uutisten tietojen mukaan epäilty ampuja on kantasuomalainen ja hän tuli aamulla kouluun pukeutuneena kasvomaskiin ja kuulosuojaimiin. Nettisivuillamme kerromme myös siitä, miten lapsen kanssa tulisi keskustella tällaisesta vakavasta tapahtumasta. Asiantuntijan neuvoja löytyy osoitteessa mtvuutiset.fi. Ja myös Huomenta Suomesta saa vinkkejä siihen, miten ampumisesta voidaan puhua lasten kanssa kotona. Aamun Huomenta Suomessa jatketaan keskustelua Vantaan kouluampumisesta. Meillä uusimmat tiedot ja sitten kysytään, mitä tästä seuraa koulujen turvallisuudelle. Huomenta Suomi alkaa huomennakin kello 6.25.